Spyro, päihitit juuri sorceressin. Pelastit lohikäärmeen munat ja vapautit kadonneet lohikäärmen maailmat. Mitä teet seuraavaksi? Ehkäpä pieni loma lohikäärmen rannoilla tekisi hyvää. Hmm? Olet joskus varsinainen vitsailija, Bentley. Minun on vielä löydettävä loput lohikäärmeen munat. Ja Hunter on taas kadonnut, joten minun pitäisi varmistaa, että hän ei ole taas pulassa. Oletko sattunut näkemään häntä? Minäkö? Voi, en. Mutta jos satun tapaamaan hänet, ilmoitan sinulle pikimmiten. Kävipä hassusti, Spyro. Säädin Avalarin portteja päästäkseni lohikäärmen maailmoihin, mutta päädyinkin tänne. Ehkä koordinaattitietoni ovat vanhentuneet. Tuhannella vuodella. Se kyllä selittäisi, miksi kirja oli niin halpa. Nyt kun olet taas pelastanut maailman, aiotko käydä katsomassa minua Avalarissa? Joo, Elora. Mutta minun pitää vielä etsiä loputkin munat ja Hunter on taas kadoksissa. Sanotko? Hunter? No minä voin auttaa näin hänen hiipivän pois mukanaan. Agentti 9. Eikö tuolla puskossa piileksi Rainok? Rainok! Tältä pesee! Haluatko tapella, Rainok poju? Pure laser ja retku! Ihan epistä olla piilossa! Hunter on varmasti hyvissä käsissä. Ei kun, kyllähän varmaan pian ilmaantuu jostain. Lupaa, että tulet pian käymään Avalarissa. Montako kertaa olen kieltänyt kiusaamasta sitä hirveää? Se oli Billin idea. Joo, niin oli. Onko se totta, Billy? Odota hetki, Billy. Spyro, mukava nähdä. Hei, Sheila. Olen etsinyt Hunteria koko päivän. Oletko nähnyt häntä? Valitan, Spyro. Lupasin Hunterille, etten kerro, minne he lähtivät. Hei. Et sitten kuullut minulta mitään? Voi ei. Voi ei, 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 ei. Miten murheellinen näky, Sparks? Jälleen yksi jalosoturi joutuu rakkauden uhriksi. Älä katso. No, kaipa meidän pitää etsiä loput munat kahdestaan. Pidä vähän taukoa, Spyro. Katsotaan show. Hätä, Spyro. En kaipaa enempää rahojasi. Älä nyt näytä noin yllättyneeltä. Löysin yhden lohikäärmeen munista ja aion myydä sen suuresta summasta Avalarissa. Miksi katsot minua noin? Minun pitää nyt mennä. Heippa! No.
hiskatti! Tupla hiskatti! Hiskatti, hiskatti, hiskatti! Enpä tiennyt lohikäärmeiden olevan noin nopeita. Okei, antaudun. Lähden aavesuolle viettämään eläkepäiviä runoilijana. Itse.
Muista, Sparks voi murtaa aarrearkut auki ja viedä sinut mihin tahansa kenttään opaskirjan. Haastanut meidät meritai... Mitä sanot? Haluatko haastaa? Enpä ihmettä. Rhino Blue, mitä sa... Okei. Okay.
ratsas. Pidä hauta.